Webshop. Webshop. Voisi olla semmoinen. Kohtaus 1. Otto 1. Nyt alkaa tuokin naapin. Hallo. Kukkuu. Ykkönen. Ykkönen. Ei kuulu mitään. Huhu. No eihän tällä tapahdu oikeesti yhtään mitään koko päivä. Voi leikata pois. Otto 1. Avasin takapaksi ja alkoi hieroa kauppoja, niin Tampereella sanoi, että eihän tuota voi ostaa, kun mitenhän se vittu meni, kun se oli kuollut se lampu. Se oli kuollut. Ihan niinku normaalisti. Palliksi oli kiinni. Otto 1. Taas. Otto 1. Mutta me on tehty tätä jo monta vuotta ja se on tosi nastaa. Tosi nastaa. Joo. Niin justi, sanotaan. Ei mitään. Joo, ei. Pallit! Pallit! Kuulin sen verran hyvän vitsin tuossa just radiosta, niin haluatko jo kuulla? No, kerro. Noniin, kerrotaanpa sitten. Turkulainen. Elä bumppaa tuon. Kova kertoo se vittu. No, kerrotaanpa sitten. Okei, aloitan siis nyt. Joo. Niin, että kun se on norjalainen, niin ei se päässyt siltä salamista. Ei norja, suomalainenhan se on. Suomalainen. Niin, se oli monta tuntia se. Niinkö? Niin. Siihen se vitsi menee, että kun ne se menee. Niin suomalainen. Onko tää oikee vitsi joku? Palli! Kuuluu se. Tuhina on paha.